Niin miten tässä kyseisessä tilanteessa oli niin kuin päätetty toimia sen hajautumiskäskyn antamisen jälkeen? En muista. Mä en ollut antamassa sitä käskyä, enkä sitten ollut siellä kuulutuspäivässä. Oliko siellä annettu poliisille ohjeistus niin ohjata ihmiset sinne mottiin? Tää on vähän samanlainen kysymys, mitä se aikaisemmin Niin, menee siinä. todista, jos sanoo, että ei muista niitä tarkkoja ohjeita siihen, niin se varmaan sitten pätee näin myös. Onko teillä tiedossa se, että poliisit ohjasivat ihmiset menee sinne mottiin? No, käsittääkseni sama kysymys eri näkökulmasta. Eli niin kuin tässä nyt, kun verrattiin siihen, että en muista jotain, niin on sen ne sanonut, mutta sitten nämä taktiset menetelmät, miten me varaudutaan, niin toki jos siellä eriävä näkökanta kerrotaan, niin toki ne kerron, mutta en halua kertoa, kuinka operaatioita suunnitellaan. Oliko teillä vielä?